No niin, nyt kun me on tutustuttu paloturvallisuuteen ja poistumisturvallisuuteen näin teoriassa, niin seuraavaksi mennään ihan katsomaan paikan päälle, että mihin me mentäs, mistä me poistuttas, missä on lähimmät poistumistiet. Ja meillähän on koulussa, niin kuin muistatte, käytäntönä se, että kun poistutaan, niin opettaja poistuu viimeisenä ja sulkee luokan oven perässään. Eli kuvitellaan, että meillä olisi nyt tullut ilmoitus, että meillä on rakennuksessa tulipalo ja meidän pitää poistua. Lähdetään menemään kaikessa rauhassa, kun meillä ei ole mitään hätää. Mennään tuohon käytävälle ja katsellaan sitten yhdessä ne poistumisreitit. Sinne vaan käytävälle ja katsotaan tässä yhdessä. Tässä on meidän lähin poistumistie ja tästä kun mennään vasemmalle, niin sieltä löytyy se meidän kokoontumispaikka. Missä on meillä muita poistumisreittejä? Tuolla. Mennään katsomaan sinne päin. Joo, tässä on toinen poistumisreitti. Ja näette tuolla noita vihreitä juoksevia miehenkuvia myöskin. Se kertoo, että sieltä löytyy myös yksi poistumisreitti. No, paloturvallisuuden kannalta tässä on yksi tärkeä paikka. Tästä löytyy meillä käsisammutin ja pikapaloposti. Käsisammutinta voisi tulipalotilanteessa käyttää, jos on etukäteen harjoitellut sitä. Tästä sammuttimista tulee sammutusainetta noin 15 sekuntia ja sitten se on tyhjä. Tämä pikapaloposti, täältä tulee sammutusainetta niin kauan kuin vesijohdossa on vettä, eli vaikka kuinka kauan. Täällä on sisällä letkukela, jonka letkun päässä on venttiili. Ja sitten täällä on toinen venttiili täällä, josta kytketään veden paine päälle. Mennäänpä vaikka nyt tätä reittiä pitkin sinne kokoontumispaikalle.